Niin, arvoisat kuuntelijat, oikein mukavaa iltapäivää täältä YIT:n Käpylän studiosta. Ja toivotan teidät sydämellisesti tervetulleeksi kuuntelemaan webinaarilähetystä Töölön Tullinkatu 4-6 kirjailijakorttelistamme. Toimin tänään juontajana ja nimeni on Petri Raunio. YIT Suomi Oy:ssä toimin projektipäällikkönä asuminen pääkaupunkiseudun rakennuttamisyksikössä. Ja tänään vieraanaamme ovat korttelin arkkitehti, professori Hannu Huttunen, Arkhaus Arkkitehdit Oy:stä. Hyvää iltapäivää. Ja YIT:ltä asumisen palveluista johtaja Panu Vehniäinen. Hyvää iltapäivää. Ja moderaattorina toimii projektiinsinööri Tommi Pöysä, YIT. Hyvää iltapäivää. Ja ennen esityksiä kerrataan vielä webinaariin liittyvät asiat. Teidän ääni kuuluu tänne meille päin ja toivotan, että lähetätte meille oikein paljon kysymyksiä ja kommentteja ihan koko esityksen aikana chat-toiminnon kautta. Ja chat löytyy sivun yläosasta kohdasta, missä näkyy puhekupla tai kysymysmerkki. Ja tulemme vastaamaan kaikkiin kysymyksiin esityksen loppupuolella kysymykset ja vastaukset -osiossa. Tämä lähetys tallennetaan ja julkaistaan nettisivulla yit.fi/toolontulli. Päivän ohjelmana tekijäyritysten esittely, alueen arkkitehtuuri ja sen lähtökohdat, käymme taloyhtiöt läpi, YIT Plussan ja lopuksi kysymykset ja vastaukset. YIT, olemme Suomen suurin rakennusyhtiö ja asuntorakentaja. Asumisen puolella olemme erikoistuneet kokonaisten korttelien alueiden suunnitteluun ja rakentamiseen. Eli harvemmin rakennamme vain yhtä taloyhtiötä, vaan pyrimme tekemään isompia kokonaisuuksia, jotka pääsemme kaavoittamaan itse. Silloin suurin tavoitteemme toteutuu ja saamme yhdessä asiakkaidemme kanssa luoda toimivia ja kestävämpiä kaupunkeja ja elinympäristöjä. YIT:llä on kokemusta asuntorakentamisesta yli 100 vuotta ja sillä kokemuksella teemme unelmien koteja nykypäivän ihmisille. Ja seuraavaksi Hannu, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Joo, eli hei vaan kaikille kuulijoille. Mä olen tosiaan niin Arkausarkkitehtien osakas. Meitä on neljä osakasta toimistossa ja mä toimin tässä tän illan kohde korttelin pääsuunnittelijana. En yksin suunnittele tätä, vaan meillä on sitten pieni joukko eri-ikäisiä ja hyvin motivoituneita arkkitehtejä tässä hommassa ollut tekemässä töitä ja edelleenkin ollaan tietysti sekä osia suunnittelemassa että sitten työmaakin on käynnissä, eli työmaan palveluksessa. Ja Arkausarkkitehdit on tämmöinen monialueinen suunnittelutoimisto. Me ollaan suunniteltu asuntoja, julkisia rakennuksia, tehty asemakaavaa ja maankäyttösuunnitelmia ja jopa sisustustöitä. Mutta asuntosuunnittelu on meillä ollut tämmöinen pitkäaikainen alue, jota ollaan tehty kyllä hyvin paljon ja tehdään edelleen monipuolisesti. Toimisto on perustettu 25 vuotta sitten, eli meillä olisi ollut juhla syksy, mutta vähän tämä koronapakkas tässä mielessä niin kuin tekee tästä tästä juhlimisesta aika niukan, mutta edetään eteenpäin. Ehkä sitten seuraavien juhlien aikaan päästään varsinaisesti juhlimaan. Ollaan tosiaan tehty asuinrakennuksia niin useita kymmeniä, varmaan alkaa olla eri projektien osuus niin jossain 50 ja 100 välissä. Ja tässä ohessa ollaan sitten tehty kutsukilpailuja, yleisiä kilpailuja ja menestyttikin niissä varsin hyvin. Ollaan tällä kyllä oltu kovasti esillä myös sitten näissä asuntorakentamisen kuviossa. Tässä kuvassa, joka nyt näkyy, niin on
on tämä meidän vasta tai lähestulkoon valmis kohteemme ja viimeinen pitkäaikainen yhteistyökohde YIT:n kanssa, eli Pasilan konepajan toinen vaihe, joka nyt tosiaan niin valmistuu tuossa ensi keväänä kokonaisuudessaan, ja siellä on muistaakseni 506 asuntoa, jossa taitaa olla kaikissa jo lähestulkoon niin uudet asukkaatkin, tai uudet ensimmäiset asukkaat sinne muutti jo muistaakseni, olisiko ollut vuonna 14 tai 13. Ja tuossa joitakin taloja, tässä on tuossa 8 vuoden takaa Arabiarannasta yksi meidän kohteita, jossa oli tämmöinen Helsingin kaupungin hitaustuotanto ja vuokratuotanto tässä korttelissa. Ja korttelin piha muun muassa sai palkinnon vuoden pihana. Ja tuossa sitten vähän kauempaa, kun Espoossa oli Kauklahdessa ne asuntomessut, niin tehtiin sinne kaksi tämmöistä innovatiivista rivitalokorttelia, jossa kokeiltiin vähän rivitalojen rajoja, ja tämä ensimmäinen Hansarinne on tässä paremmin näkyvillä, mutta taustalla näkyy sitten toinen Pikkupietarin piha, josta on tullut varsin suosittu kohde, sitä melkein jonotetaan, kun asunnot tulee myyntiin. Joo, mutta mennään tähän päivän agendaan, eli tuolla juuri kartalla näkyy tuommoinen punainen piste, ja se on tämän meidän kohteen sijainti, näkyy niin kuin suhteessa keskustaan, eli ollaan nyt täällä Töölön pohjoisimmassa osassa. Itse asiassa, kun mennään tarkemmin katsomaan, niin ollaan itse asiassa Meilahdessa. Takatöölön ja Meilahden raja on tämä Stenbeckin katu, joka tässä näkyy, ja taas Mannerheimin tie on Laakson ja Meilahden raja. Että ollaan kolmennin kaupungin osan rajapisteessä, ja tässä on kaksi tärkeää väylää, eli Mannerheimin tie ja Topeliuksen katu, jotka molemmat lävistää tämän koko Töölön alueen, ja niiden välissä on tämmöinen rauhallinen poukama, johon tämä kohde nyt sitten sijoittuu. Ollaan myös sitten tämmöisellä todella arvostetulla alueella. Meilahtihan on hyvin semmoinen merkittävä, asumisen kannalta merkittävä alue sekä Helsingin historiassa että arkkitehtuurinkin historiassa. Se on yksi yhtenäisimmistä sotien jälkeisistä funkkisalueista. Näkyy tämä viereinen kortteli muun muassa, joka on hyvin tyypillisesti tämmöistä lamellitalojen rivistö, jossa pihat ovat avoimet läpi korttelin ja niitä rajaa sitten nämä funkistalot. Toisella puolella Mannerheimin tietä Laakson puolella on muun muassa ensimmäiset aravatalot, Suomeen rakennetut aravatalot 50-luvulta. Ja niiden keskellä sitten on tämä keskeinen palvelualue, jossa on Töölön tullin entinen sijaintipaikka. Tässä oli alun perin, kun Mannerheimin tie oli viertotie, niin tässä oli tulli, jonka kautta tultiin sitten kaupankäyntiin kaupunkiin. Ja se on nykyisinkin palvelujen keskus tällä alueella, että täällä on hyvin paljon palveluja. Vieressä on tietysti tämä laaja Meilahden sairaala-alue. Puistojakin näette, niin vihreitä on hyvin paljon. Eli tämä on semmoista, sanotaan, kantakaupungin ja esikaupungin rajavyöhykettä ja vielä mittakaavaltaan suhteellisen semmoista väliä ja matalaa, mikä on ollut hyvin arvostettua nimenomaan Takatöölön ja Meilahden alueella. No, tässä on ehkä Takatöölöä enemmänkin, tässä on Ruusulan katu, mikäli oikein näin. Ja tässä sitten mä voisin ehkä kiinnittää huomioon siihen, että tässä näkyy tämä Töölön kerroksellisuus, että arkkitehtuuri ja rakentaminen kuitenkin ajoittuu aika pitkälle aikajaksolle, että tuolla kadun päässä näkyy 20-luvun klassisismin tämmöisiä jälkimaininkeja, ehkä ei ihan siltä ajalta, mutta kuitenkin ennen sotaa rakennettuja taloja. Ja sitten ympärillä taas näkyy sodan jälkeiset vuosikymmenet oikeastaan kaikki, ihan melkein niin kuin tähän vuosikymmenen saakka ehkä tuossa, niin nämä parvekkeet, jotka on taas vanhojen rakennusten
peruskorjauksen yhteydessä tullut tänne mukaan. No, nämä puistot on tosiaan Töölössä kans niin kuin erinomaisen hienoja. Ne on ehkä kaivopuiston ohella niin alueen niin ja Helsingin kaupungin hienoimpia puistoja. Tässä on Sibeliuspuiston laittaa Topeliuksen kadun varrelta ja siinäkin näkyy, nämä on hyvin laajoja ja jo vanhoja, jolloin puustokin on hyvin hienoa. Tuossa on sitten näkyvillä niin lista kaikista niistä palveluista, mitä tämän kohdealuetontin ympärillä on. Nostaisin sieltä esiin muun muassa samassa korttelissa olevan uimahallin. Siinähän tämä on vanha Svullin uimahalli 60-luvulta, joka on nyt peruskorjattu ja se on Töölön uimahallin nimellä siinä. Sitten tietysti nämä sairaala-alueen palvelut, mutta löytyy myös hyvin läheltä nämä stadionin alue, mikä on tietysti myös tuossa keskuspuiston laidalla niin merkittävä. Ja tosiaan Topeliuksen katu ja Mannerheimin tie ovat julkisen liikenteen perus- ja pääväyliä, että sieltä yhteydet joka suuntaan on kyllä erittäin hyvät. Itselle tämä on sillä lailla mieluinen alue suunnittelun kannalta, että oikeastaan mä itse aikanaan tutustuin ensimmäisenä jo 60-luvulla pienenä poikana niin tähän alueeseen. Ja olen myös Helsinkiin muutettua, niin asunut useita vuosia tässä ihan naapurissa. Ja kun sai kuulla, että tässä pääsee suunnittelemaan tälle alueelle, niin se oli vähän niin kuin semmoinen erityisjuttu tämmöiselle olemassa olevalle arvostetulle alueelle. Täydennysrakentamista suunnittelemaan pääseminen oli kyllä todella, todella hyvä asia ja hieno asia. Ja siinä pääsi niin kuin ikään kuin toteuttamaan sitä omaa perusfilosofiaa, että suunnittelu lähtee aina liikkeelle niin ympäristön kunnioittamisesta ja ympäristön huomioon ottamisesta sekä arkkitehtuurissa että siinä, miten talot sinne paikkaan sijoitetaan. Okei, mutta mennään lähemmäksi. Eli tässä näkyy tämä aiempi tilanne, jossa on vielä tämä ympyrän sisällä tämä markkinointi-instituutin talo, joka nyt sitten kaavan yhteydessä oli tarkoitus purkaa ja sen tilalle rakentaa asuinrakennuksia. Tämä on silleen kaavoitusvaiheessa mielenkiintoista, että kun kysyttiin naapureiden mielipiteitä, niin oli kaksi asiaa, jotka sieltä nousi esiin. Toinen oli, että he halusivat tästä markkinointi-instituutin talosta päästä eroon. He eivät pitäneet sitä tälle paikalle hyvin niin kuin onnistuneena. Ja he halusivat lisää asumista tänne ja suhtautuivat hyvin positiivisesti tähän kaavoitusvaiheeseen. No, kaavoitusvaihe lähti liikkeelle tämmöisenä kilpailutyyppisenä viiden toimiston rinnakkaistoimeksiantona, jossa kaikki toimistot esittivät erilaisia ratkaisuversioita tähän suhteeseen vaikeaan tonttiin. Ja tämän päätteenä sitten semmoisen 3 kuukauden suunnitteluvaiheen jälkeen niin tämä meidän ehdotus sitten todettiin ja otettiin niin kaavoituksen pohjaksi. Ja tässä näkyy tässä vaiheessa kuvassa näkyy sitten tämä kilpailu tai kaavoitusvaiheen ratkaisu. Mä ehkä siinä kiinnitän huomiota tähän, että meillä oli tämmöinen ajatus alun perin tämmöistä aika vaaleasta korttelista myös kaupunkikuvallisesti, mutta kun mennään seuraavaan kuvaa, niin näkyy sitten tämä lopullisen ratkaisun ilme. Rakennukset ovat säilyneet hyvin ja perusratkaisu hyvin samankaltaisena kuin tässä kaavoitusvaiheessa. Ja tietysti kaavan pohjaksi aika semmoinen tarkka kaava tehtiinkin, eli tällä mentiin. Mutta me sitten lähdettiin suunnittelemaan tarkemmin ja todettiin, että ehkä se iso asia on just se materiaalikysymys, eli lähdettiin hakemaan tätä materiaalia ja tämä tiili, joka nyt valittiin, niin todettiin, että se toisaalta niin kuin liittää tämän Töölön tämmöiseen monivaiheiseen kerrokselliseen arkkitehtuuriin, niin kuin etutöölö tiilinen, takatöölö ja meilahti niin tämmöistä rapattua vaaleampaa. Niin me otettiin tavallaan niin kuin nämä kaksi asiaa siihen mukaan ja haluttiin vielä saada jokaiselle rakennukselle, jokaiselle taloyhtiölle erikseen niin kuin omaa tunnusväriinsä ja samalla niin kuin sitten monipuolistaa tätä skaalaa.
väri- ja materiaalin skaalaa tässä. Toi arkkitehtuuri itsessään on semmoinen moderni versio tämän alueen tästä sodanjälkeisestä funkiksesta. Siinä on osittain tämmöisiä klassisia aineksia, osittain sitten tätä funktionalismin tämmöistä rationaalisuutta. Ja kun suomalainen funkis oli tällaista, että ei lähdetty esimerkiksi siinä vaiheessa, kun funkista tehtiin, niin sodan jälkeen, niin ei lähdetty tekemään tasakattoja muun muassa. Niin tämä töölö on hyvin semmoinen, tässä on semmoisia loivia auma- tai harjakattoja, niin me otettiin niin kuin uusi tulkinta tähän kattomaailmaan ja saatiin samalla sitten hyvin selkeästi semmoinen oma ilmeensä tälle rakennusmassalle myös. Ja tätä sitten varioitiin ja sitä kautta sitten lähti ajatus myös tämmöistä ullakkomaisista asunnoista, mitkä tässä kiviyhtiössä nyt näkyy. Täällä näkyy tämmöiset kattolyhdyt ja tämmöinen jyrkähkö kattopinta aina jokaisen talon niin kuin toisessa päädyssä. Ja sen takana on sitten tämmöisiä kaksikerroksisia asuntoja, jotka sitten vähän poikkeaa muusta yhtiöiden asuntovalikoimasta. Tuossa näkyy sitten pihaa, tämä varsinainen asuinkortteli, tuossa on naapurissa asuintalo. Täällä on sitten tämä Svullin vanha rakennus, joka oli alun perin toimistotalo, mutta se on muuttunut pääosin ja muuttumassa asuinkäyttöön. Keskellä alakerrassa on tämä uimahalli tuossa vieressä. No miksi nämä on kolmiomaisia nämä talot? Niin tässä itse asiassa kaavoitusvaiheessa todettiin, että me halutaan pitää nämä rakennukset niin, että ne rajaa tonttia ja varsinkin katualuetta täällä Töölön Tullin kadun puolella. Mutta toisaalta haluttiin avata tuonne etelän suuntaan tätä pihaa. Ja silloin hyvin luontevaksi tuli tämä, että tämmöisillä kolmiomuotoisilla rakennusmassoilla me saadaan luontevasti käännettyä tämä piha mahdollisimman aurinkoiseen ilmansuuntaan ja myös tähän korttelin tämmöiselle avonaiselle vehreälle alueelle, joka poikkeaa tästä muusta korttelirakenteesta. Siinä on ennestään jo tämä vanha huvila, joka on nykyisin päiväkotikäytössä. Niin pidettiin niin kuin tärkeänä, että täällä pysytään korttelirakenteen rajoissa kiinni, mutta tämä etelän ja lounaan suunta avataan tälleen niin kuin vapaamuotoisesti tähän. Ja silloin nämä kolmiomaiset talonmuodot sopii tähän erittäin hyvin. Tämän keskelle jää pihan alle pysäköintilaitos, kaksikerroksinen pysäköintihalli, ja siinä oli hyvin tärkeää, että saadaan tämä vehreys kuitenkin vietyä myös tämän kansipihan päälle. Ja ohjelmassa oli mukana yhteistilat, jota pidettiin korttelin kannalta hyvin tärkeänä, ja tässä sitten tämä pieni nurkkaus, mikä tänne pihan jää, niin se muodostuu tuon korttelin semmoiseksi yhteiseksi alueeksi, missä on korttelitupa, pesula ja yhteiset saunatilat. Ja niiden välissä tämmöinen katettu yhteinen piha, joka yhdistää nämä tilat ja on sitten käytössä koko korttelin asujaimistolle. Tuossa näkyy myös sitten leikkipiha, joka haluttiin saada tälle säilyvälle luontoalueelle. Tai sen laittaan tähän ja sillä tavoin, että aurinko paistaisi tähän mahdollisimman pitkään tähän keskeiselle piha-alueelle. Miten Hannu, ihan kysymyksenä, siellä louhittiin aika paljon tontilla, niin onnistuttiinko yhtään luonnonmukaista kalliota säilyttämään? No joo, tämä oli hyvin tärkeä tuossa kaavoitusvaiheessa ja myös tässä meidän suunnitteluvaiheessa, että tämä alue, mitä mä näytän nyt tässä, niin oli hyvin semmoinen kaunis luonnonalue, semmoista pientä rinnettä ja avokalliota, niin tämän säilyttäminen oli hyvin tärkeä. Siinä jouduttiin tavoitteista hiukan tinkimään sen takia, että pelastusauton reitti tänne kortteliin nousee tästä Stenbeckin kadulta tätä kautta. Ja nykyiset pelastusauton reitin määräykset ovat muuttuneet tästä aiemmasta 60-luvulla tehdystä reitistä. Ja
tässä tilanteessa jouduttiin louhimaan jonkin verran tätä reunaa. Ja siinä tilanteessa menetettiin kaksi erittäin hienoa puuta, jotka oltaisiin haluttu säilyttää, mutta tämä sitten kaupungin kanssa sovittiin, että tälle alueelle sitten istutetaan suuret taimet korvaamaan nämä menetetyt puut ja saadaan aika nopeasti tämä kasvamaan. Että voi sanoa, että kyllä, siinä määrin, kun tämmöisessä kaupunkirakentamisessa pystytään, että voi sanoa, että ollaan niin kuin siinä mielessä tyytyväisiä tähän. Ja tässä nyt näkyy sitten tämä, miten tämä kortteli ja sen piha aukeaa niin kuin ikään kuin tuonne Topeliuksen kadun suuntaan ja siitä yli tänne vehreään takatöylöalueeseen, joka sitten rajautuu tänne Taivanlahteen ja rantaan ja saaris tuon Seurasaaren selän suuntaan. Että tämä niin kuin liittyy siihen. Samaten tässä saatiin ehkä tällä pienellä korttelilla kuitenkin semmoinen väljä piha, joka on hyvin tyypillinen Töölön alueelle. Että Töölön nämä vanhemmat korttelit ovat tämmöisiä umpikortteleita, mutta rakennuksilla rajaamattomia, eli niissä on hyvin isot pihat, ja tämä oli meidän niin kuin semmoisena osviittana tässäkin työssä. No tässä vielä sitten Töölöstä niin tämmöistä maisemaa, että voi sanoa, että ei ihan olla Pariisissa, mutta ollaan kuitenkin Töölössä ja Töölön kattomaailmassa. Ja tätä me toivotaan, että tämä uusi kohdekin ikään kuin jatkaa tätä töölöläistä kattomiljöitä, kattomaailmaa. Ja tässä varmaan seuraavan slaidin kohdalla Petri taas jatkaa vuoroa ja mä kiitän omasta puolesta. Kiitos paljon, professori Hannu Huttunen. Oli hyvin kattava esitys arkkitehtuurista ja sijainnista ja alueista. Seuraavaksi tässä esillä meillä on tonttikartta kyseistä korttelista ja tämä vihreä alue on ensimmäisen rakennettavan hankkeen asunto Oy Helsingin Kiven tontti. Ja yhtiö omistaa puoliksi tämän tontin asuntorahaston kanssa. Keltaisessa osiossa näkyy asunto Oy Helsingin Linnan tontti, joka on nyt ennakkomarkkinoinnissa ja sama tontin omistussuhde. Ja viimeisenä tässä punaisella oleva asunto Oy Helsingin Valtari, joka on vielä suunnitteilla oleva hanke. Ja hyvin Hannu tuossa mainitsikin, eli tässä Kivi-yhtiön päädyssä sijaitsee tämä korttelitupa, joka on sitten tällä katoksella yhdistettynä tänne asuntoon Helsingin Linnan saunaosastoon, joka on täällä länsipäädyssä, niin pystyy hyvin tästä pihan kautta kulkemaan molempiin tiloihin. Yhtenä asiana voin nostaa vielä lukituksen, eli koko korttelissa on Ailokin lukitus, jolloin kulkeminen ja tarpeenmukainen kulun valvonta myös on huolehdittu. Eli pystytte varauksella aina varaamaan saunatilan tai pesutuvan, jolloin sit saatte aina yksilöllisen kulkuoikeuden kyseiseen tilaan. Autohallin kulku tänne K1-kerrokseen tapahtuu täältä Töölön Tullinkadulta suoraan ja K2-kerrokseen tapahtuu tästä viereiseltä tontilta ja siitä näytän hieman myöhemmin vähän tarkempaa kuvaa. Yhtiöille on luotu yhteiset keskinäiset sopimukset pihojen huollosta ylläpidosta. Ja siirrytään aikatauluosioon. Helsingin Kivi on jo rakenteilla, mahdollisesti osa teistä on jo käynyt tuntin laidalla vierailemassakin. Ja tosiaan siellä nyt ylintä kerrosta ollaan asentamassa, jonka jälkeen kohde huputetaan ja tehdään huputuksen alla vesikattotyöt. Helsingin Kivi valmistuu ensi vuoden loppuun mennessä. Ja seuraavana lähtee liikkeelle asunto Helsingin Linna,
mahdollisesti vielä joulukuun aikana perustustöiden osalta. Ja arvioitu valmistuminen on kesällä 2022. Ja viimeisenä on tämä Helsingin Valtari, jonka arvioitu rakentaminen alkaa ensi vuoden kesällä ja sen valmistuminen on jouluna 2022, jolloin kortteli on silloin täysin valmis. Rakentaminen tapahtuu hieman vaiheittain, kuten aikataulustakin saatte päättää. Ja mikäli olette autohalliosakkeen lunastaneet itsellenne asunto-Oyn Helsingin Kiven osalta, niin mahdollisesti kun muu pääsette muuttaa sisään, ette saa vielä omaa autohallipaikkaa, vaan sieltä autohallista osoitetaan vastaavanlainen autopaikka, jolloin kun Valtari valmistuu, niin koko autohalli on myös silloin käyttöön otettavissa. Ja saatte osakepaikan. Yhtiöistä ensimmäinen asunto on Helsingin Kivi. Tässä on eteläpäädyn kuva. Ja tämähän sijaitsee keskellä korttelia, joka on yksiportainen 7-kerroksinen asuinkerrostalo. Ja sillä on ominaista yksiöistä 4-huonekeittiö, sauna, asuntoja, joita on yhteensä 30 kappaletta. Ja lisäksi autopaikkoja K1-kerroksessa on 15 autopaikkaa osakkeina ja yksi liikuntaesteisellä. Tosiaan kohde valmistuu ensi vuoden loppuun mennessä. Hieman asunto Helsingin Kiven pohjasta, niin kuin tuossa kerroimme, päädyssä on tämä yksikerroksinen korttelitupa, josta on oma sisäänkäynti, eli ihmiset, ketkä vaikka järjestää synttäreitä tai muita juhlia, eivät häiritse asunto Helsingin Kiveä kulkemalla siellä porrashuoneessa, vaan siellä ne on oma sisäänkäynti tänne korttelitupaan. Sekä myös pesulla kuivaushuoneeseen, jonka eteisessä sijaitsee postin automaatti. Eli helposti paketit on omaan pihalle tilattavissa. Yhteistiloja sekä irtainvarastotiloja sijaitsee tässä ensimmäisessä kerroksessa sekä 2 asuntoa, joilla on omat terassipihat olemassa. Ja lisäksi tällä E2-asunnolla kuvassa on oma lasitettu terassiosuus. Kuten Hannun esityksestä tuli ilmi, on hieman kallioinen ja vaihtelevaa, niin tämä kakkoskerros, sisäpihan asunnot, niissä on kaksioissa ja kolmioissa normaalit lasitetut parvekkeet ja yksiöissä on ranskalainen parveke. Tässä jos sanoit näistä ranskalaisista parvekkeista, niin tässä on kuitenkin niin hieman semmoista just nimenomaan ranskalaisista tai pariisilaisittain niin parveketilaa, eli siinä pääsee ulos. Se on kapea tila, mutta sen verran me katsottiin, että ranskalaisessa parvekkeessa on hyvä, että siinä voi niin kuin mennä sinne ulkopuolelle ja nojailla parvekkeeseen, että tämä on ollut yksi semmoinen tavoite näissä. Hieno. Hyvä tarkennus. Kiitos, Hannu. Ja tosiaan myös näissä länsipuolen asunnoissa E7 ja E6 on myös oma lasitettu terassiosuus ja avoin oma pieni pihaosuus. Sitten ihan peruskerroksesta asunto Helsingin Kiven osalta, eli siellä on ihan alkovillisestä yksiöstä aina 4 huonetta, keittiö, sauna, kokoisia asuntoja. Ja vielä ylimmässä kerroksessa, kuudennessa, eli siellä on 2 kerroksista asuntoa, jossa oli nämä hienot kattolyhdyt ja kattoikkunat siellä parvilla, eli E30 ja E27 asunnoissa. Tässä on vielä visualisointikuva asunnosta E26, joka on 6. kerroksesta, katsoo sinne länteen etelän suuntaan. Alueen toinen hanke, eli asunto Helsingin linna, on nyt varattavissa. On 2-portainen ja 7-kerroksinen, jossa 48 asuntoa
aina yksiöistä 4 huonetta keittiösaunaan. Sen katutasossa tässä ensimmäisessä kerroksessa, jossa osoitan, on ruokaravintola ja korttelin yhteiset saunat on täällä toisessa päässä rakennusta. 24 autopaikkaa osakkeina kohdistuu taloyhtiölle, ja joista niissä on 8 sähköauton latausvalmius ja 1 autopaikka jää yhtiölle, joka on liikuntaesteinen. Lisäksi 11 myytävää varastoa 2-3-4 kokoista löytyy tästä taloyhtiöstä ja valmistuu kesällä 2022. Nostaisin vielä tässä oikealla alhaalla on täältä Töölön Tullinkadulta, joka menee tästä talon edestä. Eli tässä on nyt se naapuritontin autohallin K2-kerroksen sisäänajo. Muutama pohjanosto, eli korttelisaunat olivat täällä päällä, jossa omat vilpolat kullakin saunalla ovat erikseen varattavissa. Sitten on sisäpihalle päin 3 asuntoa, joissa on omat lasitetut terassiosuudet ja omat pienet terassiosuudet. Lisäksi varastotilat sijaitsevat tässä ykköskerroksessa. Tässä on peruskerros, jossa huomataan, että täällä on yksiöistä aina 4 huonetta keittiösaunaan, joka on ihan läpitalon asuinhuoneisto. Ja lisäksi täällä Töölön Tullin päässä olevissa kaksioissa on sisäänvedetty lasitettu parveke. Vielä ylimmästä kerroksesta, eli siellä 6. kerroksessa länsipäädyssä on tämä D48 asunto, joka on 2-kerroksinen ja siinä on omat sisäportaat ja oma pieni vessakin siellä yläkerrassa alakerran kylpyhuoneen lisäksi. Tässä vielä visualisointikuvia asunnosta D44, joka on 3 huonetta keittiösauna. C21 asunnosta. Lisäksi C19 asunnossa, jossa hyvin huomaa tämän meidän mokka-sisustuksen puustellin keittiöiden osalta. C18 asunto kaksio. Ja C17 asunto, joka on sinne Töölön Tullin suuntaan, on tämä sitä sisäänvedetty asunto, parvekelinja, asuntolinja. Ja lopuksi vielä tästä 2-kerroksisesta asunnosta, joka oli länteenpäin suuntautunut. Siellä nämä sisäportaat ja avarat isot ikkunat tuovat paljon valoa asuntoon. Viimeisenä yhtiönä asunto on Helsingin Valtari, joka on tällä hetkellä suunnitteilla, on 2-portainen, 7-kerroksinen. Se on suurin, eli 53 asuntoa tulossa, jotka ovat yksiöistä 5 huonetta keittiöön, eli 34-105,5 neliöisiä. Lisäksi siellä eteläpäässä on jopa 4 asuntoa, jotka ovat 2-kerroksisia. Valtariin tulee myös 2 liiketilaa sekä 1 työtila, joka on yhteydessä tähän pihatasossa olevaan asuntoon sisäisellä portaalla. 30 autopaikkaa autohallissa K1 sekä K2 kerroksessa ja tämä valmistuu arviolta jouluna 2022. Tässä vielä visualisointikuva asunnosta A20, joka on sinne etelään ja stadionille päin. Kerroinkin teille jo noista sisustusvalinnoista, eli meillä on 3 erilaista sisustusteemaa valmiina. On tämä vaalea skandi, näkyy tässä, jossa on puustellin keittiöt. Samoin on hieman värikkäämpi latte ja aavistuksen tumman sävytteinen mokka. Ja samoihin sisustusteemoihin meillä on valittu myös kylpyhuoneisiin ja PC-tiloihin laattasävymaailmat. Ja
Tähän liittyen Anu tuleekin kertomaan teille YIT-plussasta. Kiitoksia. Kerron nyt tosiaan seuraavaksi tästä YIT-plus digitaalisesta palvelukanavasta. Ja tämähän on semmoinen palvelu, mikä palvelee teitä aina sieltä rakentamisen ajasta asumisen aikaan ja jää myös sitten taloyhtiön käyttöön sitten rakentamisen jälkeenkin. Ja tunnukset tähän palveluun saa siinä vaiheessa, kun tekee kaupan. Ja tähän palveluun on sitten ihan helppo lisätä myös vaikka omia perheenjäseniä tai mikäli koti päätyy vuokralla, niin siinä voi myös tunnuksen vuokralaiselle perustaa. Näin kaikki eri käyttäjät pääsevät näiden YIT Plusan kautta tarjolla olevien tietojen ja palveluiden piiriin. Tässä palvelussa on hyvin helppo olla yhteydessä erilaisiin sidosryhmiin, kuten vaikka isännöitsijään, käydä keskustelua naapuruston kanssa, tai sitten yhtä helposti sieltä voi tehdä huoltopyyntöjä huoltoyhtiölle. Tätä palvelua voi käyttää tietokoneella tai erilaisilla mobiilipäätelaitteilla, ja sovelluksen voi käydä sovelluskaupoista niin sitten lataamassa. Luonnollisesti tästä kanavasta löytyy kaikki kodin tärkeät asiakirjat ja dokumentit, joten mitkään käyttöoppaatkaan eivät sitten hukkaan joudu. Tässä on siis valmistumassa aivan upeita ainutlaatuisia kaupunkikoteja ja niihin oli näitä sisustusteemoja jo ammattilaisen toimesta etukäteen mietittynä. Ja niitä pääsee täällä YIT Plus-palvelussa sitten sen rakentamisen aikana niihin tutustumassa ja voi vähän fiilistellä ja kokeilla erilaisia yhdistelmiä, että mikä sisustusteema olisi sellainen, joka itseänsä sitten eniten miellyttää. Ja kaikki nämä valinnat ja päätökset voi tehdä helposti siellä YIT Plus-palvelussa. Ja ne jää talteen sinne myös asumisen aikaan ja tänne voi aina sitten palata myöhemminkin katsomaan sitä vaikka rakenteella olevan kodin 3D-malleja, sijoitella sinne huonekaluja ja testata, että miltä se erilaisilla vaikka huonekaluilla se oma tuleva koti näyttää. YIT Plussa pitää myös hyvin ajantasalla, millä tavalla se rakentaminen siellä etenee. Ja se tuo näkyville kaikki tärkeät päivämäärät ja tehtävät, jolloin mikään asia ei pääse sitten unohtumaan. Vaikkapa aikataulut siitä, että milloin materiaalivalinnat on viimeistään tehtävä ja, tai sitten ajankohdat työmaavierailuista tai sitten asumisen aikana yhtiökokoukset ja muut vastaavat kutsut löytyvät palvelusta helposti ja sieltä ne sitten löytää eikä pääse tärkeät tapahtumat unohtumaan. Tänne tulee tietoa jo heti sieltä rakentamisen aikana, eli jos käyn tekemässä kaupan jo varhaisessa vaiheessa, niin on oikein mukava seurata sitä oman kotitalon valmistumista. Ja tänne työmaamme laittaa kuvia ja muita tärkeitä tietoja, miten asiat siellä etenee, jolloin sen oman kodin valmistumisen odottaminenkaan ei välttämättä sitten niin pitkältä ajalta tunnu. Tämä aikajana, mikä sinne tulee, niin kokoaa yhteen kaikki sen teidän oman kotitaloyhtiön tapahtumat ja vaiheet ihan sieltä alkuvaiheesta sinne asumisen aikaan. Ja vähitellen sinne muodostuu sellainen mukava historiikki, että mitä tässä omassa taloyhtiössä on milloinkin tapahtunut. Tuoreimmat tapahtumat aina siellä kuitenkin helposti nähtävillä ja löydettävissä. YIT Plusan kautta voi nyt sitten myös varata niitä upeita yhteistiloja, mitä tähänkin kohteeseen on tulossa. Kerhotilaa ja saunaa ja näin poispäin. Ja sen voi tehdä helposti vaikka omalta kotisohvalta tarkistaa, milloin mikäkin tila on vapaana ja tehdä siitä verkkopalvelun kautta suora se varaus sitten siihen haluttuun tilaan. Näin voi vähentää sitä stressiä, jos on vaikka syntymäpäiväjuhlat tulossa, että onko se tila vapaana ja miten se varaaminen onnistuu, niin se on tehty hyvin helpoksi. Lisäksi täältä voi seurata kylmän ja lämpimän veden kulutusta, jolloin sitten myöskään vesilaskut eivät pääse yllättämään. Sen lisäksi, että haluamme rakentaa teille uniikkeja ja upeita kaupunkikoteja, olemme halunneet tehdä vielä siitä arjesta entistäkin sujuvampaa. Ja tässä palvelee YIT Plusan palvelutori. Täältä löytyy luotettavia kumppaneita, joilta voi palveluita tilata turvallisesti.
ja niiden tilaaminen on tehty erittäin helpoksi tämän YIT Plus-palvelun kautta. Voit tilata vaikkapa muuttopalvelua, siivousta, erilaisia asennuspalvelua tai ruoanlaittoa. Ja tämä palvelutori sisältää monipuolisen valikoiman erilaisia palvelukumppaneita, isompia valtakunnallisia toimijoita, mutta myös pienempiä paikallisia lähipalveluiden tuottajia. Ja näistä lähipalvelun tuottajista niin me mielellään otetaan videota vastaan jo vaikka tässä vaiheessa ja katsotaan, jos me pystymme joitakin tällaisiakin kumppaneita sinne palvelutorille teille tuomaan, jolloin se arki sitten siellä omassa kotikorttelissa on mahdollisimman sujuvaa ja mukavaa. Kiitos. Siinä oli esittely YIT Plusasta ja tästä sitten jatketaan ohjelmassa eteenpäin. Kyllä, kiitoksia Panu. Oli oikein hyvä esitys. Niin nyt voit tehdä varauksen asuntoon Helsingin Kiven ja Linnan asunnoista YIT:n verkkosivuilla yit.fi kautta Toolon tulle. Tai mahdollisesti voit soittaa asuntomyyntiin, niin he auttavat mielellään ja vastaavat kysymyksiin. Ja varaus ei ole sitova, joten saat vielä hyvin miettimisaikaa. Asunto on Helsingin Kiveen, mainitsen vielä sen, eli sehän on jo rakenteilla. Ja siinä nämä materiaalivalinnat, aikaikkuna alkaa pikkuhiljaa menemään umpeen vuodenvaihteen jälkeen, joten jos löysit sieltä oman tulevan unelmien kodin, niin olkaa yhteydessä asuntomyyntiimme. Viimeiseksi osioksi meillä on tämä kysymykset ja vastaukset. Ja mites Tommi, olemmeko saaneet yleisöltä kysymyksiä? Joo, kyllä täällä on useita kysymyksiä ja kommentteja on tullut. Hienoa. Käymään ihan järjestyksessä. Ensimmäinen Petrille. Mistä talojen nimet ovat tulleet? Joo, eli tässä on sellainen idea, eli kun sivuaa tätä Topeliuksen katua, siinä on myös Runebergin katu, ja saimme idean nimetä nämä yhtiöt jo 2017, Topelius, Runeberg ja Valtari, ja joka sitten muodosti kirjailijakortteli aiheemme. Kuitenkin, kun olimme rekisteröimässä yhtiöiden nimiä reilu vuosi sitten, niin Topelius ja Runeberg olivat jo varattuina ja näin ollen jokainen voi mieltää, eli Aleksis Kivi sekä Väinö Linna toimi sitten tämmöisenä kirjailijoina, joita sitten on tähän kirjailijakortteliin yhtiöiden nimiksi nimetty. Seuraava. Tontilta kaadettiin komeat lehmukset. Ne näkyvät yhä tuossa pihapiirroksessa. Miten ne aiotaan korvata, jotta koko luokka olisi mahdollisimman lähellä vanhoja lehmuksia? Joo, jos mä vastaan, kun tiedän tämän historian tässä, niin tämä tosiaan, niin kuin aiemmin kerroin, niin tämä johtui nyt tämän pelastus autojen reitin louhinnasta, eli nämä asettuu kuitenkin semmoiseen tilanteeseen, että oltaisiin jouduttu niiden lehmusten juuret katkaisemaan ja sen niiden hengissä säilyminen olisi ollut vaikeaa. Tällöin kaavoittajan ja kaupungin kanssa, rakennusvalvonnan kanssa päädyttiin yhteiseen ratkaisuun, missä tänne tuodaan vastaavaa lajia olevat puut, jotka on niin suuria taimina tai siirrettynä puina kuin se on mahdollista teknisesti ja puiden kasvunlähdön kannalta. Ja ne tullaan sinne istuttamaan lähelle näitä aiemmin olleita puita. Ja toivon mukaan ne sitten lähtee hyvin kasvuun ja kasvaa nopeasti. Et mä en muista, että mikä näiden koko on, mutta ne on huomattavan suuria taimia. Ehkä voi käydä tuolla Mekelinin kadulla katsomassa sitä, että mikä on se taimikoko, mikä on tämän tavoitteena. Että nämä katupuut ovat suunnilleen, nämä uudet katupuut sitä koko luokkaa. Seuraava kysymys myös Hannulle. Onko vieressä olevaan uimahalliin pääsy suoraan taloista vai pitääkö kulkea ulkokautta?
No ikävä kyllä täytyy ihan kiertää kadun kautta, että siihen toiseen karttelin toiseen yhtiöön ei ole yhteistä reittiä eikä taida olla myöskään tämän pysäköintilaitoksen kautta. Että periaatteessa siellä voisi olla näiden hallien kautta yhteys, mutta mä luulen, että itse uimahalliin ei ole sitten tätä tämmöistä yleisöyhteyttä sillä tavoin, että kadun kautta kiertää, mutta ei ole pitkä matka. Sitten tässä on muutama kommentti. Rakennukset ovat upeita, pohjapiirrokset täydellisiä. Ihmettelen, miksi katot ovat rakennusten värisiä. Esimerkiksi naapuritaloissa on mustat katot. No, itse asiassa Töölössä on varsin monipuolinen tämä kattojen värimaailma. Että se ehkä näkyy tuossa yhdestä slaidista tuossa aiemmin. Eli tämä musta katto on ehkä ollut semmoinen aiemmin kertaustyylien ja noiden varasten funkistalojen katto väriin, mutta me itse asiassa tuotiin siihen joka tapauksessa niin ehkä tämän ajan ja nykyarkkitehtuurin enemmän solidi hahmo, eli pyrittiin itse asiassa nämä kattojen värimaailma niin yhdistään näihin seinien tai tiilipinnan värimaailmaa. Tämä tuntuu, että tämä vielä voimakkaammin niin kuin korostaa näiden rakennusten muotoa. Se ehkä oli tämä syy. Pieni huomio. Töölön Tullin kadun asuinrakennukset ovat valmistuneet 1939, ei sodan jälkeen. Tämä on totta, joo. Mä itse asiassa jälkikäteen huomasin, tiedän, että 1939 oli itse asiassa rakennusvuosi, jolloin rakennettiin hyvin paljon Meilahden alueelle. Että se talo, missä mä 2 vuotta opiskelujen alussakin asuin, niin oli myös 39 vuonna rakennettu. Pahoittelen tätä lipsahdusta ja epätarkkuutta tässä. Totta. Sitten täällä on kehu ja louhinta tehtiin hienosti. Jättäkää kalliota niin paljon paljaaksi kuin voitte. Sitten vielä puiden kaatoon. Täällä on huomio, että puut menetettiin jo ennen purkua. Tämä yhteydenotto on tullut henkilöltä, joka puiden kaadosta on ilmoittanut kaupungin. Sitten kaavoitustilanteesta varmaan Hannu. Onko päiväkodin tilalle tulossa jatkossa lisää taloja? Mikä on kaavoitussuunnitelma siinä? Käsitys on, että ei. Tämä on kyllä ihan pysyvä tilanne tämä nykyinen. Että tietysti koskaan ei voi sanoa, että ei koskaan, mutta tämä on se, mikä silloin kaavoituksen yhteydessä, kun tätä korttelia tai kortteliosaa kaavoitettiin, niin tämä selkeä kanta oli se, että tässä korttelissa ei tulla tämän lisäksi tekemään suuria radikaaleja muutoksia. Täällä on kysymys, minkälainen on talojen kautta huoneistojen äänen eristys mukaan lukien ikkunat? Joo, eli hyvä kysymys. Meillä on äänikonsultin toimesta on tutkittu rakenteet, rakennetyypit ja tosiaan meillä on paikallavalu välipohjat kohteessa ja paksut sisäkuorielementit ja muuratut julkisivut. Eli äänen eristys on hyvä, samoin U-arvo on erittäin hyvä ikkunoissa ja äänen eristys. Lisäksi tämä kohde on aika hyvin suojassa ehkä voimakkaasti liikennöidyltä Mannerheimin tieltä ja sitten tuolta Topeliuksen kadulta, että tämä on vähän omassa lintukodossaan niin sanotusti. Sitten on kommenttia. Helsingin Takatöölön kaupunginosan valtaosan muodostaa maan suurin yhtenäinen 1930-luvun asuinkerrostalokorttelien alue, joka kuuluu kansainvälisen Docomomo-järjestön hyväksymään suomalaisen modernismin merkkiteosvalikoimaan. Sitten tulee toinen kommentti. Nämä uudet rakennukset kunnioittavat kivikaupungin rakennuksia. Kiitos. Hannulle lisää kehuja. Olipa huikeata kuulla arkkitehdin kertomusta ylipäätään Töölöstä ja uudesta korttelista.
Sitten seuraava menee Petrille. Kiven piti valmistua marraskuun 2021 loppuun mennessä. Onko aikataulu viivästynyt? Itse asiassa ei ole, eli kyllä taisi esityksessä olla joulukuun mennessä. Täytyy pahoitella esityksen tehneenä, eli marraskuun 2021 valmistuu asunto Helsingin kivi. Juuri näin. Hannulle seuraava kysymys. Onko sisäpiha aidattu ja suljettu ulkopuoliselta vai tuleeko pihalla olemaan läpikulkuliikennettä? Ei ole suljettu aidoilla. Mä olettaisin, se on korkeammalla kuin, kerrosta korkeammalla kuin toi katu. Ja siinä ei ole mitenkään niin kuin Töölön tullin kadulta päin semmoista sanotaan imevää suuntaa, että se olisi niin kuin, toimisi tämmöisenä oikaisutienä. Mä luulen, että se ei tule houkuttelemaan niin kulkijoita oikaisemaan. Sama juttu on Steinbeckin kadulta, että se nousee suhteellisen jyrkästi tämä tie. Et tietysti en voi taata sitä, etteikö joku, jos on niin kuin mielenkiintoinen näkymä sinne pihalle päin sieltä ylhäältä, joku haluaa ehkä käydä sitä katsomassa tai muuta, mutta mä melkein sanoisin, että semmoiseen niin kuin läpikulkuliikenteeseen se ei houkuttele tämä reitti. Sitten Petrille seuraava. Tämä on naapurilta tullut. Harkitsen muuttoa kadun toiselle puolelle. Miten pitkä elinkaari on näillä elementtitaloilla? Entä lattialämmityksellä? Joo, hyvä kysymys. Eli suunnitellaan 100 vuoden kestävyydelle perustukset, kantavat rakenteet. Ja tietysti kuten kaikkia rakennuksia, sitä pitää huoltaa, ylläpitää elinkaaren aikana. Ja lattialämmityksestä ymmärtääkseni on se 50 vuotta kesto siellä välipohjassa. Seuraavaankin voisi Petri vastata. Toteutuvatko istutukset ja puusto suunnitellulla tavalla osana projektia? Kyllä, eli pihasuunnitelman mukaisesti ja tosiaan niin kuin mainitsinkin jo aikaisemmin, eli kun kortteliin tulee 3 taloyhtiötä ja teemme ne vaiheittain, niin kun kivi valmistuu, niin kiven kaikki pihat ei välttämättä ole ihan valmiit siinä hetkellä, mutta kuitenkin siten, että se voidaan käyttöön ottaa ja siellä voi turvallisesti liikkua ja olla. Mutta sitä pihoja sitten rakennetaan valmiiksi, kun kaikki nämä yhtiöt tuossa valmistuvat. Seuraavaksi, onko asunnoissa viilennystä, eli Helenin kaukokylmä, tai hoidetaanko viilennystä omalla ilmalämpöpumpulla parvekkeelta? Joo, myös hyvä tekninen kysymys, eli kuten tuossa tuli jo esille, on lattialämmitysjärjestelmä, eli asunnoissa ei ole häiritseviä vesikiertoisia pattereita. Ja tämä lattialämmitys toimii sitten kesäkaudella lattiaviilennyksenä tuoden mukavuutta asumiseen. Ja tosiaan tullaan tämmöinen Helenin kiinteistöjäähdytyskeskus rakentamaan sinne asuntoon Helsingin linnan K2-kerrokseen, ja joka palvelee sitten koko korttelia näiden 3 yhtiön osalta. Sama aihe on herättänyt lisää kiinnostusta, eli on tullut toinen kysymys, että onko asunnossa viilennystä, mutta vastasitkin tähän jo. Sitten Hannulle, onko asunnoissa omat saunat? Ehkä yksiöissä, mutta entä muissa? Kyllä se valtaosassa asuntoja on. Mä en nyt tällä hetkellä muista ihan tarkalleen, mutta kyllä siellä on paljon asuntosaunallisia asuntoja, kyllä. Miksi tarjolla ei ole isoja asuntoja lainkaan, esim. 110-124 kokoisia huoneistoja? Se on taas hyvä kysymys. Ja tosiaan kokoa ollaan hieman kasvatettu tuossa yhtiöiden suunnittelussa. Ja tietysti nyt, jos ollaan hyvissä on liikkeellä, niin olemme tutkineet, mitkä asunnot olisi mahdollista myös yhdistää toisiinsa.
jolloin sitten saadaan suurempia kokonaisuuksia asuntojen osalta. Ja tosiaan Valtariin on sitten tulossa 5 huonetta-keittiöistä 5,5-neliöisiä asuntoja. Joo, mä voin sen verran täydentää vielä, että siellä on paikkoja, missä on yksiö ja suurempi asunto vierekkäinen. Nämä niin kuin periaatteessa suunnittelu ja toteutusvaiheen niin kuin, tai ennen toteutusvaihetta tarjoaa sen mahdollisuuden, että näitä voidaan tosiaan yhdistää. Petrille, voiko keittiökaappien värivalintoihin vaikuttaa? Kyllä voi, eli siellä oli meidän 3 valmista sisustusmallia valittu. Ja sen lisäksi lisää muutostyön on aina mahdollista vaihtaa keittiön etusarjat haluamaksi tyyppiseksi. Lisäksi näitä 3 sisustusmallia voi myös keskenään sekoittaa, eli kun olette asunto päättänyt ostaa ja sitten pääsette yhdessä meidän asukaspalveluinsinöörin kanssa näitä vaihtoehtoja sitten käymään lävitse. Äsken jo sivuttiin tätä aihetta. Onko mahdollista yhdistää vierekkäisiä asuntoja esimerkiksi isompi asunto pienemmän asunnon kanssa? Kyllä on. Joo. Sitten seuraava. Mihin asti sisustusvalintoja voi tehdä? Eli sisustusvalinnat asuntoon Helsingin Kivessä, joka on tämä ensimmäinen hanke, niin sinne on aikataulutettu näiden perusvalintojen osalta tuonne tammikuun alkupuolelle, mutta tietenkin nyt jos on hyvissä ajoin liikkeellä, niin niihin pystytään vielä vaikuttamaan ja aina on mahdollista sitten tietysti lisää muutostöitäkin sitten teettää aina haluamiaan muutostöitä erikseen. Ja asunto on Helsingin linnassa, joka nyt on varattavissa, niin siellä muutostyö ikkuna tulee olemaan sinne loppukevääseen asti ainakin auki niin sanotusti, eli rakentaminen lähtee vasta tässä ihan lähiaikoina liikkeelle. Kiitos esityksistä. Miksi päädyttiin tekemään hallinnointimielessä 3 eri taloyhtiötä? Oliko taloyhtiöiden hallinnointikulujen kannalta järkevää? Äkkiseltään tuntuu, että lisää asumiskustannuksia, erityisesti Kiven osalta, koska asuntoja on noin 35 kappaletta. Olenko oikeassa? Sinänsä toi on erittäin hyvä kysymys ja kuitenkin kun joudumme tekemään tällaisen suuren korttelikokonaisuuden eri vaiheissa, niin jotta niitä asuntojakin päästään sitten myymään, tulee yhtiöittää pienempiin kokonaisuuksiin ja kuitenkin vaikka on yhteispihaa ja yhteistä autohallia, näiden kuluja on kuitenkin jyvitetty siinä suhteessa, kuinka paljon on rakennusoikeutta näillä yhtiöillä, jolloin kun Kivi on pienin yhtiö, myös sille jyvittyy käytännössä myös pienin maksettava osuus. Sitten tulee laatuun liittyvää kysymystä. Miten rakentamisen laatu nykyisin? Uskaltaako uudistuotantoa ostaa? Kyseessä on kuitenkin neliöhinnaltaan arvokkaat asunnot. Vastaako hinta ja laatu toisiin? Taas hyvä kysymys ja kuten tuossa aiemmin jo totesinkin, niin nyt kun asunto on Helsingin Kivessä, ollaan runko saamassa vesikattovaiheeseen, niin te huputamme sen ensin, jotta varmistutaan siitä, että kaikki vesikattoon liittyvät työt saadaan tehtyä kuivassa ja lämpimässä, eristykset, YMS-asennukset. Ja sillä on ehdottomasti laadullinen, laatua parantava tekijä. Ja nyt, elikkä voi olla huoleti. Kyllä nämä uudet asuinkerrostalot, niin siellä tehdään jatkuvasti tarpeellisia kosteusmittauksia ennen tulevia pinnoitteita. Ja myös materiaalit ovat valittu
hyviksi ja kestäviksi. Voisin sen verran jatkaa, että kokemuksen pohjalta, mikä meillä on näistä asuinrakennusten työmaista ja toteutuksesta, niin ehkä toi tällä hetkellä niin se, mitä esimerkiksi Hesarissa tulee esiin näitä, niin se kuva tulee ehkä vähän vääristyneeksi, että siellä nousee esiin paljon näitä ongelmia, mitä ilmenee, mutta harvemmin niitä onnistuneita ratkaisuja. Ja keskimääräisesti suomalainen asuinrakentamisen taso on kohtalaisen korkealla. Ja nyt täytyy tässä kohteessa kyllä sanoa, että tässä on tehty kyllä aika moni sellainen asia, joka varmasti niin kuin parantaa sitä rakentamisen ja lopullisen lopputuloksen laatua. Ja täällä on erittäin vastuullisesti otettu kyllä tämä. Tietysti tämä on just erittäin merkittävä ja arvokas kohde myös jatkossa, mutta tämä on kyllä myös toteutuksessa huomioitu erittäin hyvin. Että tämä on niin kuin ihan oman kokemuksen pohjalta. Kiitoksia. Seuraava Valtariin liittyen. Milloin Valtarin asunnot tulevat varattaviksi? Sitä ei ole aivan tarkkaan vielä päätetty, mutta mahdollisesti siinä loppukevään korvilla olisi sitten ennakkomarkkinointi Valtarissa lähtemässä käyntiin ja rakentaminen sitten kesällä. Sitten sisustusvalikoimiin. Keittiön kalusteisiin upotetut ratkaisut, esim. Jääkaappi tai pakastin, eivät miellytä. Puhdas rosteri olisi parempi. Voiko tähän vielä vaikuttaa kiven osalta? Kyllä voi vaikuttaa, että ehdottomasti on mahdollista, että ei ole integroituja kalusteita näin halutessaan, että saa kyllä rosteriset ilman. Sitten kiveen liittyen, onko kivessä vielä vapaana isoja asuntoja viitos- tai kuutoskerroksissa? Nyt en ihan tämän päivän varaustietoa tiedä ja totta kai toivon, että lisääntyy, mutta mä oletan, olisiko siellä yksi tai kaksi, nyt en ole ihan varma, nyt en osaa suoraan siihen sanoa, mutta kannattaa olla tosiaan meidän asuntomyyntiin yhteydessä ja tutustua sinne yit.fi/tulli, niin sieltä päästä näkemään tämän hetken tilanteen ja olkaa nopeita. Arkkitehdille kysymys. Mikä on ollut ajatus kohderyhmästä 4H-keittiöasunnossa? Ainakin linnassa rakennettu kaksion keittiön varustuksella jääkaappi, pakastin plus olemattomasti säilytystilaa. Näissä on tämä on sellainen mielenkiintoinen kysymys sillä lailla, että tämä keittiöiden niin kuin luonehan nykyään on tämmöinen, että se on keittotila ja tässä niin keittiöt ovat suhteellisen kompakteja näin niin kuin suunnittelijan näkökulmasta, mutta niissä on perusvarustus. Tämä semmoinen työpöytätason määrä ehkä joissakin tilanteissa olisi voinut olla vähän suurempi. Siinä on kuitenkin keittiön pöydän niin mahdollisuus käyttää. Mä voisin ehkä myös Petrille tätä vastausosuutta suunnata. Nämähän on myös niin kuin YIT:llä on tietyn tyyppinen semmoinen ohjeistus, minkä mukaan niin kuin keittiötä tehdään. Ja sanotaan niin, että se nyky trendi on ollut vähän kompaktimpaan keittiövarustukseen, mutta Petri ehkä voisi sanoa tähän muutaman sanan. Joo, kiitos Hanno. Ja tosiaan niin suunnittelun lähtökohtana on ollut siinä tässä, että meillä on mahdollisimman avaria tiloja ja pystytään avokeittiöllä, joka sitten yhtyy olohuoneeseen. Ja meillähän on nämä joka asunnossa isot avattavat liukulasiovet, jotka tuo sitten hienosti päivänvaloa sinne jokaiseen asuntoon, niin se käytännössä antaa sitten sitä tilan tuntua myös asujalle, kun pystyy keittiössä ja sitten jatkamaan siitä olohuoneeseen. Kiitos. Onko määritelty, millaisen käyttöön liiketilat Valtarin alakerrassa voidaan myydä?
Onko esimerkiksi mahdollista, että joku perustaa ravintolan tai yökerhon valtarin alakertaan? Hyvä kysymys, kiitos. Elikkä siinä on vielä tosiaan suunnittelu sekä neuvottelut mahdollisten sijoittajien kanssa käynnissä. Ja ravintola ei ole poissuljettu, mutta tässäkin olisi sitten kyseessä, että se olisi tämmöinen ruokaravintolatyyppinen, eikä missään nimessä mikään yökerho. Ja myös yhtiöjärjestys ei salli sellaista sinne tulevan. Ja liiketila voi olla toimistoon tai muuhun tämmöisen pienen toimijan käyttöön tuleva. Kiitos, Petri. Seuraavakin Petrille. Sauna pienessä asunnossa ei miellytä. Voiko siitä tehdä vaatehuoneen tai varastohuoneen? Joo, kyllä. Elikkä ja koskee vielä kiveä kivisuvuissa, että ehtiikö kiveä vielä? On mahdollista tehdä vielä tai muutostyö tehdä tuosta saunasta vaatehuoneen, että ehdottomasti. Mutta olkaa yhteydessä tuonne meidän myyntiin ja sitä kautta saadaan asia vireille. Sitten pari huomiota aiemmasta keskustelusta, eli tontilta kaadettiin vaahterat. Ja tässä huomautetaan, että niiden kohdalla on parakin rappuset, ei pelastustie. Siinä ihan hyvä pointti tietysti, mutta kuten todettiin tuossa aikaisemmin, eli sitä lopullista pelastustietäkään ei ole vielä siihen rakennettu. Ja se tulee siihen sitten loppuvaiheessa, kun kivi alkaa valmistumaan. Ja tosiaan siinä jouduttiin näitä louhintoja tekemään, jonne muun muassa pihasuunnittelijamme ihan paikan päällä on käynyt toteamassa, eli ne juuret on siinä vaurioituneet tai olisivat vaurioituneet siltä alueelta, missä näitä louhintoja tehdään. Tulemme uusiin tämmöisiin istutuskuoppiin tai altaisiin sitten nämä suuret taimet istuttamaan ja korvaamaan nämä kaksi kaunista puuta. Sen verran vielä tästä, että kyse todellakin niin kuin ihan rehellisesti on tämä syy, on tämä pelastusauton reitti, ei parakkien sijainti. Mä voin tämän käsi sydämellä, en ehkä raamatulla, mutta sydämellä sanoa, että näin se syy oli. Se tietysti valitettavasti kaadettiin vähän ehkä liian aikaisin. Seuraava liittyy pysäköintipaikkoihin. Pysäköintitalojen sähköpaikkoja tarvitaan varmasti tulevaisuudessa suunniteltua enemmän. Onko tähän varauduttu? Oikeastaan kaikki paikat voisivat olla sähköautoille mahdollisia. No, hyvä kysymys. Ja tosiaan tätä hankettakin on jo tovi suunniteltu ja silloin päädyttiin tähän nykyiseen määrään, joka on noin kolmasosa autohallipaikoista, eli siellä on 73 yhtiölle osoitettua autohallipaikkaa, joista sitten 21 on tuo sähköauton latausvalmius. Meillä on autohallissa on oma sähköpääkeskus, alakeskus, josta on mahdollista kasvattaa sitä, mutta se tullaan tutkimaan vielä, että kuinka laajalle alueelle tai kuinka moneen paikkaan se on mahdollista sitten kasvattaa tarvittaessa. Mutta nyt myymme ja sähköistetään nämä yhtiöjärjestyksessä ja myytävinä osakkeenakin ilmoitetut autopaikat. Kiitos. Seuraava Hannulle. Ovatko rakennukset siis tiilipintaisia, ei rapattu? Joo, ne ovat tiilipintaisia. Että niissä on sellainen ajatus, että tämä tiili on tämmöinen ruukin tiili, joka tarkoittaa sitä, että sen ilme on vähän sellainen käsin lyödyn tiilen tyyppinen. Ja sitten tämä sauma muurataan täyteen. Eli se pinta on tasainen, sitten tuo tiilen sauma on myös
toi niin, tiilen sauma on tiilen väriä mukaileva, jolloin me ikään kuin sillä tiilellä saadaan ehkä vielä vähän rikkaampi, mutta sileä, tämmöinen vähän rappausmainen pinta. Tämä on se ajatus, mikä tässä on ollut. Eli se on ikään kuin tietyllä tavalla vähän semmoinen rappauksen omainen, mutta kuitenkin puhtaaksi muurattu tiili. Kiitos, Hanna. Sitten joillain ei ilmeisesti kysymykset näy, mutta tähän en osaa itse vastata, miksi ne ei näy. Näin lähetyksen pyritään selvittämään seuraaviin. Sitten Petrille, milloin Valtarin asuntojen pohjakuvat tulevat näytille? Eli Valtarin pohjat julkaistaan ennakkomarkkinoinnin alkaessa, joka on sitten loppukeväästä. Tulemme siitä informoimaan sitten YIT:n sivuilla hyvissä ajoin, että milloin Valtarin ennakkomarkkinointi alkaa ja muun muassa asiakasrekisterissä oleville ihmisille tulemme lähettää sitten kirjeitä ennakkomarkkinoinnin alkamisesta henkilökohtaisesti. Sitten Hannulle, toteutuuko esteettömyys pihatiloissa? Joo, kyllä pitäisi toteutua. Että siinä tietysti kadulta yhteys pihalle esteettömänä tapahtuu talojen poraskäytävien kautta hissin avulla. Eli muuten itse pihan tilassa esteettömyys toteutuu ja pihalta sisään myös. Ja totta kai rakennusten sisällä esteettömyys ilman muuta. Hannulle edelleen. Miksi sisään vedetyillä eli kunnon parvekkeilla varustettuja asuntoja on niin vähän? Linnassa ne muutama ovat lisäksi vain alle 54 kaksiossa. Miksi näin? No siinä on osittain kaavoituksen ja Helsingin kaavapuolen tavoite, jolloin nämä sisään vedetyt parvekkeet sijoittuvat enemmän tähän kaupunkikuvallisesti, eli katutilaan, kaupunkikuvallisesti tärkeään suuntaan. Mutta me katsottiin tuossa muiden parvekkeiden osalta, että me pystytään paremmin suuntaamaan nämä ulos tulevat parvekkeet valoon ja auringonvaloon. Eli lähtökohta on se, että nämä ulos rungosta tulevat parvekkeet ovat käytännössä pihan puolella. Ne suuntautuu pääosin etelään, länteen, ja ne ikään kuin nappaavat paremmin tämän valon. Ja ne, niissä nyt sitten on pyritty tätä suojaamaan siten, että yksi seinä täällä, eli taustaseinä tuonne pohjoiseen tai idän suuntaan on sitten suljettu, jolloin tämä niin kuin tarjoaa semmoista ikään kuin suojaa ja selustatukea. Kiitos, Hannu. Täällä on huomautettu, että ei puhuttaisi päällekkäin, pyrimme välttämään sitä. Sitten seuraava. Sopiiko talot, asunnot ja pihapiiri liikuntarajoitteisille, esim. Rollaattori? Voisi sanoa, että kyllä. Sitten Hannulle edelleen. Minkä kokoisia ovat Valtarin sisään vedetyillä parvekkeilla varustetut asunnot? En itse asiassa nyt ihan tarkkaan muista. Siellä oli nämä. Elikkä mä en muista, oliko se suurimmat asunnot itse asiassa. Suurimmat. Niin, kyllä. Ainakin on nämä, just nämä 105-neliöiset asunnot on näitä. Ja sitten on siellä Töölön Tullin kadun puolella on hieman pienempiä. Kyllä. Ja vastaavasti sit myös siellä Valtarin eteläpäässä on ne kaksikerroksiset asunnot. Eli siellä on myös lisäneliöitä näissä. Sitten Petrille, miten on sujunut Kiven asuntojen myynti? Kuinka monta asuntoa on myyty? Ihan tämän päivän lukua nyt ei tullut katsottua, mutta aina voisi paremmin tietysti mennä, eli sieltä YIT:n kotisivuilta on
nähtävissä varaustilanne ja myytyjen asuntojen osalta. Ja toivotaan, että tämä avasi ehkä tietyt epäilykset myös siitä kivestä ja se, että nämä hankkeet rakentuvat hyvissä tahdissa ja kortteli valmistuu vuoden 2022 loppuun mennessä, jolloin ei tarvitse pelätä sitä, että asuisi pitkään esimerkiksi rakennustyömaan keskellä. Ja näin. Sitten Hannulle seuraava. Näkyykö ylimmistä kerroksista yli kattojen merelle? Aikoin. Sitten seuraava Petrin suuntaan. Vaikuttaako kiven ja linnan vaisu varaustahti Valtarin aikatauluun? Ja kuinka paljon? Milloin Valtari tulee nykytiedon mukaan varattavaksi ja milloin valmistuu aikaisintaan? No, hyvä kysymys. Mahdollisesti hieman voi vaikuttaa Valtarin aikatauluun, mutta olemme siinä mielessä näin asian siten, että Valtari lähtisi kesällä rakenteelle ja valmistuisi sitten 2022 jouluun mennessä. Että näin. Ja Petrille edelleen, mikä on neliöhinta kivessä, ylimmät kerrokset? Neliöhinta vaihtelee hyvin pitkälti asunnon koon mukaisesti. Eli jos on pieni asunto, niin neliöhinta kasvaa suuremmaksi. Ja kun on isommasta asunnosta kyse, niin neliöhinta on jonkin verran pienempi. Ollaan siellä 10 000 euron luokassa. Puolin ja toisin, riippuu onko pieni vai suuri asunto siellä yläkerroksessa. Kiitos, Peti. Täällä on joku käynyt katsomassa tilannetta, että kivessä on vapaana 7. kerroksessa 4H-asunto ja kaikkiin varattuihinkin voi mennä jonoon. Sillä voi olla, että varaaja peruu. On hyvä huomio. Sitten tuohon aiempaan kysymysten näkymiseen, niin täällä on, että kysymykset näkyy, kun valitsee kysymysten yläosasta esittelyssä välilehden. Sitten takaisin arkkitehtuuriin. Miten hyvin tiilipinta versus rappaus kestää aikaa? Kumpi on kestävämpi? No kyllä se puhtaaksi muurattu tiilipinta on ehdottomasti kestävämpi. Rappaus on käyttöiältään, huoltoiältään lyhyempi. Sekin onkin ihan kestävä, jos se tehdään hyvin ja oikein, mutta tämä tiili on lähestulkoon, niin kuin voi sanoa, että sille ei tapahdu vuosikymmentä aikana juuri mitään. Että se on yksi niin kuin kauneimmin ikään kuin ikääntyviä julkisivupintoja. Sanoisin, että kyllä tiilipinta on kestävämpi. Kiitos. Ja erittäin kestäväkin. Kiitos, Hannu. Petrille, miten asiakasrekisteriin voi liittyä? Joo, eli tosiaan menette YIT:n kotisivuille yit.fi kautta Touloon tulli. Ja siellä pääsette hankkeen sisältä on siellä ihan alareunaan, kun rullaa hiirellä, niin on tämä yhteydenottolomake. Niin siinä samalla sitten antaa suostumuksensa, että kun on kiinnostunut tästä hankkeesta ja kirjautuu samalla sitten tähän YIT:n asiakasrekisteriin ja sillä tavalla myös saa sitten aina ensimmäisten joukossa tietää, mitä hankkeen aikataulun tapahtuu ja markkinoinnin. YIT:n tämän asunnon markkinoinnin osalta. Kiitos, Petri. Vielä on muutama kysymys. Minkälainen riski jää taloyhtiölle, kun tontti on vain puoliksi omistettu? Tälleen hyvä kysymys. Sinänsä ei siinä riskiä missään nimessä ole, että siitä on pitkä tonttirahoitussopimus. 50 vuotta tehty ja vielä tänne on neuvoteltu erittäin joustavat
tonttirahoituksen lunastusmahdollisuudet, joita voidaan tehdä pienissäkin erissä. Eli jos ostaa asunnon ja haluaa vaikka asuntoon kohdistuvan tonttiosuuden maksaa vaikka vain 1/4 pois, se on mahdollista, eli sitäkään ei tarvitse kokonaisuudessaan maksaa. Tällöin pienentää sitä tonttirahoitusvastikettaan oman asunnon osalta. Mutta en näe siinä mitään riskiä, varsinkin kun yhtiö omistaa puolet siitä tontista. Kiitoksia. Sitten seuraavaksi. Näkymät kiven asunnoista ovat lounaaseen. Mistä kerroksista näkee kattojen ylitse? Tuosta ylimmästä varmaan, jos ajatellaan esimerkiksi Stenbeckin kadun toisella puolella olevaa korttelia, niin se on sen verran korkeammalla sijainniltaan kuin nämä muut. Kyllä siellä muutamassa ylimmässä korttelissa varmaan rupeaa jo näkemään. Ja tietysti tietyistä asunnoista, koska siinä on sitten se päiväkoti huvilla, joka on suhteellisen matala rakennus, niin siitä kohti saattaa näkyä jo pitemmällekin alempaakin. Kiitos, Hannu. Sitten seuraavaksi tulee kehuja työmaalle. Rakennustyömaa on kyllä näin naapurin silmin aivan käsittämättömän siisti. Ei ole ollut mitään haittaa, päinvastoin on ollut todella ilahduttavaa seurata. Sitten kysymys Hannulle. Missään asunnossa ei ole perinteistä keittiötä. Ei edes keittokomeroa, vaan keittiö on olohuoneen nurkka tai yksi sivu. Miksi näin? Onko tämä vain kustannuskysymys vai onko jokin rakennusmääräys tai muu sellainen, joka kieltää keittiön rakentamisen asuntoon? No, mikään ei kiele keittiön rakentamista asuntoihin. Ja täytyy myöntää, että mä itsekin kyllä olen sitä mieltä, että tällaisia erilliskeittiöiden tai keittiö ikään kuin omana tilana, niin näitäkin asuntoja pitäisi tarjota. Että tämä on kyllä sellainen, ehkä tämä trendi on mennyt vähän suoraviivaisesti tähän suuntaan, ja mä toivoisin, että ehkä siinä palataan sitten takaisinpäin myös näissä. Tällä hetkellä se käytännössä tarkoittaa sitä, että jos erillinen keittiö tehdään, niin todennäköisesti silloin pitää asuinhuoneiden määrästä tinkiä. Tähän voisin sanoa. Ja en rupea tarkemmin. Tämä on sellainen suunnittelukysymys, jota ehkä sitten pitäisi jo aika pitkään selvitellä, että sen kaikki nämä ominaisuudet tai syyt tähän. Mutta olen samaa mieltä, että näitä olisi kiva tarjota kyllä myös näitä erillisellä keittiöllä olevia asuntoja. Ja mä uskon, että kysyntää on. Kiitos, Hannu. Sitten muistutus asiakasrekisteriin liittyessä. Pitää muistaa merkitä kyllä yhteyslomakkeeseen, jotta saa sähköpostia, kun ennakkomarkkinointi alkaa. Sitten vielä yksi kysymys. Voiko yhtiöjärjestyksiin laittaa ehdon, ettei asuntoja voi käyttää hotellina tyylin Airbnb? No, tämä on ihan hyvä kysymys, ja sitä ollaan täällä meillä YIT:llä yhtiöhallinnon kanssakin pohdittu, ja vielä ei ole nähty, että se olisi ollut tarpeellista tuoda yhtiö järjestykseen lauseketta, mutta eli kohteissamme ei ole vielä tullut sellaista palautetta, että olisi havaittu tämä asia jotenkin ongelmalliseksi, mutta On hyvä kysymys siinä mielessä, että tulemme pohtimaan sitä mahdollisesti. Kiitos. Siinä oli kysymykset. Joo, oikein paljon kiitoksia monesta erilaista kysymyksestä ja varsinkin kommenteista, ja etenkin sinne vielä työmaalle saadaan viedä viestiä, ja haluan oikein sydämellisesti kiittää kaikkia teitä osallistumisesta tähän webinaariin ja toivottaa oikein hyvää ja rauhallista joulua. Kiitos. Kiitos. Kiitos.